Hei kaikki, tänään aion puhua teille uudesta ravintolisästä, joka on herättänyt huomiota sosiaalisessa mediassa, Nexa Slim. Se on vallankumouksellinen tuote, joka auttaa laihtumaan tehokkaasti ja nopeasti. Tilauksen tekeminen on helppoa. Sinun tarvitsee vain täyttää tietosi tähän, niin saat erikoistarjouksen, joka sisältää 2 ilmaista pulloa. Suosittelen, että et viivyttele, sillä tämän tarjouksen varastot ovat hyvin rajalliset. Itse olen käyttänyt Nexa Slimia 2 viikkoa ja olen jo pudottanut 4 kiloa. Tämä ruokavalio perustuu ketoaineisiin ja on tietysti tärkeää harrastaa vähän liikuntaa painonpudotuksen optimoimiseksi. Kuten näette, monet ihmiset onnistuvat laihtumaan Nexa Slimin avulla. Mielestäni tämä on tehokkain ravintolisä, jota olen kokeillut. Suosittelen kokeilemaan sitä itse, varsinkin kun saat 2 pulloa ilmaiseksi, nähdäksesi sopiiko se sinulle ja auttaako se sinua saavuttamaan painonpudotustavoitteesi helposti. Jos olet kuten moni muu ja etsit ratkaisua laihtumiseen ennen kesää, Nexa Slim on sinua varten. Tuotteen ansiosta pystyin laihtumaan vaivattomasti. Suosittelen sitä lämpimästi. Tilata on erittäin helppoa. Napsauta vain kuvauksen linkkiä ja täytä tietosi saadaksesi 2 ilmaista pulloa. Sinulla on nyt kaikki tarvittavat tiedot painon pudottamiseen helposti. Älä unohda tilata, tykätä videosta ja ennen kaikkea jättää kommenttia jakaaksesi kokemuksesi Nexa Slimista.